board. No. Oh, nice mate. Paskaa siitä on aina Hyvää ruokahalua vaan. Onneksi mä söin jo. Oho. Auttavasti jo. Kuka heitti pullon sai kiitoksella. Joo. Että kerran aina mitä parempaa, niin paskaa. Joo. Kuka on vaikka Ilsksen on kummasta. Joo, no. En mun asma ne idag glada alla gånger. Jag fick nog den börja vara lite närgången. Nää saat mulle korttikello varmaan tuon pelin. Se tulee... Tuommoinen toukomuuden eestä. Plus 9 är varit nära där. Mycket det. Är du ledig? Eller är du på kaffet? Nyt kahvipani. Partanen, no voisiko jopa biiristellä? Det. Partanen. Sitt ner. Älä ruoki sitä, koska se ei muuten mene pois. Se tulee muuten tänne aina syömään, et sä voi ruokkia sitä, hei. Mitä sanoo? Mä kuulen. Ei tietenkään. Se tulee tänne sit aina hakee ruokaa ja ihmiset pelkää sitä. No vaikka on, mutta ei sitä voi. Hyvä vaan.